Mä olen Miika Nuutinen, 30-vuotias jalkapallovalmentaja. Olen Tuusulasta kotoisin, asun tällä hetkellä Keravalla avovaimon ja puolivuotiaan lapsen kanssa. Olen viimeiseksi valmentanut Käpylän pallon B-poikia, sitä ennen toiminut Tuusulan palloseurassa, pallokerho Keski-Uusimaassa ja Vantaan jalkapalloseurassa. Totta kai tosi hyvillä fiiliksillä, on innoissani. Tämä on mulle iso askel. Tuun juniorivalmentajan ensimmäistä kertaa sen niin kuin aikuisten joukkueeseen. HIK totta kai on niin kuin, vähän niin kuin suuri ja kaunein tässä maassa. Et monta vuotta itse tuossa päässyt valmentamaan HIK-joukkueet vastaan. Siinä on aina ollut sellaista niin kuin tietynlaista ekstra latausta ja nyt tosi siistiä päästä tälle puolelle. Odotan tosi innolla, että mitä saadaan aikaa klubi 04 kanssa tulevana kautena. Tarkemmin se pelaaminen tulee varmasti määrittyä sitten, kun tiedetään joukkoja on päästy valmennustiimin kanssa käymään asioita läpi, mutta itselle niin kuin uskon sellaiseen jalkapalloon, missä peliä kontrolloidaan pallohallinnan avulla, missä edetään puhtaasti, organisoidusti, mutta kuitenkin useilla eri rytmeillä. Omassa niin kuin pelifilosofiassa kuitenkin niin kuin uskon siihen, että etu luodaan sillä, että pelaajat vaihtaa paikkoja. Tykkään paljon rotaatioista, sijoittuminen on sellaista aika dynaamista, pelaajat pelaa usein eri alueilla. Ja lähden omassa jalkapalloajattelussa siitä, että uhkaa tarvitsee pystyä luomaan monella tavalla ja usealta eri kaistalta. Pallottomasta vaiheesta varmasti tullaan näkemään useita eri pressikorkeuksia vaihtelua niiden välillä ja varmasti tullaan fokusoimaan paljon myös erikoistilanteisiin, että sieltä löydettäisiin sellaisia pieniä asioita, millä pystytään luomaan kilpailuetua kakkosessa. Nämä on varmasti niitä isoja piirtoja ja sitten yksityiskohtia tulee matkan varrella totta kai paljon lisää.